Tuomas Erkkilä, edessä on Suomen Cupin turnaus Oulussa nyt viikonloppuna. Minkälaisiin aatoksiin Veiterä lähtee Ouluun? No, Veiterä lähtee vielä kehittämään omaa peliäsi ja samalla myös haastamaan näitä Botnia ja Olssia ja VPDä hakee hyvää tulosta, mutta pääpaino on kuitenkin vielä oma peli kehittämisessä. Totta kai menestys tulee siis mukaan, jos tulee, mutta se ei ole niin kuin tällä hetkellä ihan kirkkaa, kuitenkin meillä on niin vähän noita harkkapelejä joukkoja kanssa ollut, että vielä on kuitenkin vaiheessa joukkoja pelaaminen. No, pelin kehittäminen varmaan jatkuu siitä, mihin Ruotsissa jäätiin, ja nyt sitten täällä on varmaan flappitaululla ja kaukalossa pyöritelty sitä peli-ideaa. Minkälaista peliä Veiterältä tullaan näkemään Pakkalassa? No kyllä me pyritään siihen, että me peli on kurialaista puolustuspelaamista, johon lisätään hyvää hyökkäyspelaamista ja monipuolista hyökkäyspelaamista. Pallokontrolli on meillä tärkeä ja sitä lähdetään varsinkin vielä nyt hiomaan vielä lisää, nyt kun päästään nyt toisen kerran taas isolle jäälle Ruotsin jälkeen. No ootteko millään tavalla pystynyt skauttaamaan, mitä Veparit tai Botta tai Olssi on tehnyt tai kuinka he pelaa? No hyvin vähän, mitä nyt ollaan kuultu, jotain pieniä, mitä Botnia pelasi silloin Ruotsissa Retviikiturnauksessa jotain, mutta on nyt vähän sanojen kautta tullut niin sanotusti, ei meillä niinku mitään semmoista, mutta niinku me panostetaan omaa pelaamiseen, eikä nyt ihan täysin keskityt vastustajakaan tekemiseen niin paljon, että runkosarja alkaa sitten kuitenkin viikon päästä ja me pitäisi olla silloin jo vähän niinku valmiina, niin se on niinku, että oma pelikunto, se on nyt ensimmäinen asia. Tämä on aika haasteellinen tilanne joka puolella Suomea. Nyt nähtiin valokuvia Mikkelistä, missä ruoho paistaa kentällä ja Oululla tietysti on oma etunsa pohjoisesta sijainnista. Miten tämä Suomen Cup sun mielestä, tämä on selkeästi harjoitusturnaus. Onko se status sillä Cup-turnauksena oikea? No siis kyllähän se on, mutta se vaan niin Suomen olosuhteet on, niin se ajaa varmasti monelle joukkoon siihen, että siellä mennään myös harjoittelemaankin, mikä vähän vie ehkä sitä arvoa, mutta totta kai mekin lähdetään voittamaan pelejä. Ei me nyt vaan sanoa, että me mennään vaan harjoittelemaan. Kyllä me pyritään voittamaan kaikki pelit, mitä me lähdetään pelaamaan, mutta tässä vaiheessa kautta Suomen Cup ehkä menettää arvoa just näiden olosuhteiden takia, että jos joukkoja pääsisi jokainen joukkoja vähän valmistautuu eri tavalla, niin varmasti olisi erinäköistäkin se pelaaminen se Suomen Cupissa. Mutta kyllä mä olen mielissäni, että tämmöinen järjestetään, mutta se, että kun saataisiin vaan kautta pidemmäksi, niin se olisi sitä kautta ehkä toimisikin vielä paremmin. Se on aivan oikein, että kappi pelataan ja sillä on oma arvonsa. Mikä on joukkueen terveystilanne tällä hetkellä? No joukkueen terveystilanne on suhteellisen hyvä. Kyllä me ei flunssaa ole, mutta siellä on pari runkopelaajaa niin sanotusti on nyt pois kuvioista vielä, mutta varmasti jo ehkä jo kauden avaukseen saadaan sitten runkosarjan avaukseen. Mutta meillä on ja kyllä meillä jälkeen on ihan tarpeeksi miehiä ja hyvä joukko, ettei sen kanssa tarvitse niinku murehtia. 2 vai 3 maalivahtia mukaan? 2 maalivahtia lähtee mukaan. Oikein hyvä, seurataan tuloksia sieltä liiton sivulta sitten ja toivottaa Veiterälle menestystä.